Hain opiskelemaan poliisiksi, koska lukioaikana alkoi tuntumaan siltä, että haluaisin työskennellä poliisina. Olen Tiaisen Ruusa ja opiskelen tällä hetkellä poliisiammattikorkeakoulussa. Nyt suoritan 10 kuukauden mittaista harjoittelua Ylivieskan poliisiasemalla nuorempana konstaapelina. Olen tosiaan käynyt lukion, jonka jälkeen opiskelin hetken aikaa sairaanhoitajaksi, mutta sitten kun pääsin poliisiammattikorkeakouluun, niin vaihoin sinne. Tulin suorittaa tätä harjoittelua Ylivieskan poliisiasemalle, koska olen itse kotoisin tuolta Toholammilta, eli tästä aika läheltä. Aloitin tämän harjoittelun tammikuussa 2024 rikostutkinnasta ja siirryin toukokuun alussa valvonta- ja hälytyssektorille, eli toisin sanoen kentälle. Mun harjoitteluohjaajana täällä valvonta- ja hälytyssektorilla on vanhempi konstaapeli Tomi Myllykangas. Kentällä harjoitteluohjaajan kanssa meillä on pääsääntöisesti samat työvuorot ja ajetaan keikkaa yhdessä, eli tarkoittaa sitä, että hoidetaan hätäkeskukselta annettuja tehtäviä. Perustyöpäivän pituus täällä kentällä on suurin piirtein 12 tuntia. Mun työvuoro alkaa sillä, että mä vaihtaan työkamppeet päälle ja katon samalla, että kaikki henkilökohtaiset varusteet on työkunnossa päivää varten. Työt alkaa normaalisti sillä, että jutellaan edellisen työvuoron kanssa asioista, mitä on tapahtunut. Kesäaikaan täällä alueella on paljon kaikenlaisia tapahtumia ja niihin pääsee tosiaan myös poliisina osallistumaan. Näihin tapahtumiin liittyy monesti sen tyyppiset keikat, että on jotain häiriökäyttäytymistä tai esimerkiksi päihtyneitä henkilöitä just sen takia, koska on paljon ihmisiä. Täällä Ylivieskassa on mukava olla sen takia töissä, koska täällä ihmiset on rentoja ja täällä on tosi hyvä työporukka.